Heräsimme viimeistä aamua Sedonassa viihtyisästä Airbnb-kolostamme ja Markkua jaksoi edelleen ihmetyttää isännän laittama aamupala. Mitäs täällä on? Aamupala. Se niin terveellinen. Miten se täällä majoituksessa tämmönen? Rahalla saa hevosella päälle. Paljonko maksaa? 10 € per nupi. Tämmönen aamupala kämpille kannettuna. 10 per nupi. Mikä on hintalautusvaihe? No ok. Mä en ymmärrä mistä tätä hehkutat niin paljon, mutta jos tämä on ihan ok, että mä nyt mikään överi hieno oo. Et se mitään esimerkiksi lämmintä ruokaa on. Ei oo puurua, ei oo pekonia, ei oo makkaraa, ei oo munakokkelia. Ovesta sisään kannetaan ja... Saimme myös henkistä ravintoa Airbnb-isännältämme hänen itse kirjoittamansa kirjan. Majapaikka oli itse asiassa joogaretriitti. Tänne kun lähtee pihalle kahtelen. Halutessaan aamulla saa osallistua maksuttomiin joogasessioihin. Labyrinttiä ja taustalla Sedona hienot vuoret. Jos mulla olisi kengät jalassa, niin mä näkisinköhän mä. Tuolla on tosi hienot vuoret tuolla. Vähän puskien takana. Sinne ei pääse. Tuossa on oikein kuuma ilman pallo tuossa lentää jossain vieressä. Maailmassa monta on ihmeellistä asiaa. Semmosta. Se hämmästyttää, kummastuttaa pientä kulkijaa. Sitten ei muuta kuin loppusiivous, auton pakkaus ja suunnaksi Palm Springs. Viimeistä päivää viiä. Ja sitä tosiasiaa edes Markku ei päässyt karkuun. Epa. Maisemista päätellen olimme saapumassa Palm Springsiin. Reissun päätteeksi oli myös aika tehdä rikottavaksi tarkoitettuja lupauksia. No niin, 10 kiloa lähtee painoa kesän mennessä. 20 kiloa lähtee painoa kesän mennessä. Selvä. Se on jämpti. Kiinni veti. Jopia! Lienekö flunssalääkitys ollut kohdillaan, kun minua nauratti entistä huonommat vitsit? Reissu alkaa olla finaalissa. Joo, finaalissa asti. Aapinta Markkus ääsi. Edessä oli pitkä paluumatka, mutta onneksi Finnairin viihdejärjestelmä tarjosi katsottavaa. Tervetuloa tähän Mara Gellerin maagiseen maailmaan. Pelipoika Uri. Helkkäinen hyvä tyyppi, ei koskaan oppinut syömään harvella ja veidellä. Lusikalla vaan veteli menemään, niin
aina niin ruokaa ootellessa, meillä oli vähän köyhää lapsena, niin odotettiin välillä viikkojakin, niin taivuttelin vaan lusikoita sitten siinä aikansa kuluksi, niin niin opin sitten siitä tämmöisen niin kuin, metallisten ruokailuvälinen taivutteluhomma. Ja tämä niin kuin, ei ole silmänkäytö, vaan tämä on niin haarukon kääntötemppuita. Tämä niin lähtee tästä, että kun lämmitetään tällä tavalla sormella, sitten tästä niin kuin, näettekö? Parakellerin maaginen studio. Iso kiitos, kun katsoit matkamme.